kaikille meikäläisen nimiä. Jon aluksi ja tervetuloa uuteen videopariin tai videoaiheen on töistä kotio. Joo, nyt mä pääsin. Töistä ja päätin ottaa YouTube-video. En tiedä, meneekö mä tänä lenkille, mutta katsotaan. Meneekö? Joo, se on taas maanantai työpäivä ohi. Joo. Nyt tuli sitten maksettu se Halloween disco matka. Ja. Joo. Sain 10 € takaisin. Buffettihinta. Jos tekee mieli. Joo. Niin kun näette, ollaan matkalla kotio. Nykyään minä olen ennen 1:30 kotona. Joo. Ja. En tiedä, pitäisikö tänä tehdä. Vois huomenna mennä iltakävelylle. Eli tiistaina. Joo, tiistai, keskiviikko ja torstai. Joo, se ehtii. En mä tiedä torstaina, mutta katsotaan. Joo. Joo. Täällä on aika talvinen keli. Tai no, en mä tiedä, talvi aika on, mutta ei ole talvinen keli, mutta niin kuin näette. Joo. Pitäskö pelaa heti pleikkaria tai pitäskö pitää Call of Duty Mobile pelistriimiä TikTokkiin?
En tiedä vielä. Mut joo. Joo, mä ajattelin taas vähän blokkailla, kun emä enää kuuntele musiikkia keskustassa. Ai niin, huomisesta pitää varmaan ilmoittaa. Nyt ne menee bändikerhoon. Joo. Tänään aloitan jo kuvaa 100 päivän projektia taas. Ja. Moi. Joo. Siinä on noi Laidilan kustahia tai lukutupa. Että siinä kohta hieman lukutupa, missä nykyään on vaan noin musiikkijuttuja. Siinä meni hovikuski. Sinne meni hovikuski. No joo, siellä on. Tuolla se on. Ja tuossa on Laitilla kirkkoja. Tuolla. Siinä on. Laitilla kirkko. Joo. En tiedä, onkohan tänä tullut Patevilt, Mitone, tai Patelevilt, Mitonen. Siellä on Laitilla kirkko taustalla. Et, joo. Pyhä Mikael kirkko. Muistaakseni on se nimi.
Siinä on ollut. No M15. Mä etsin, että se on Tampereen kirkko, mutta ei oo. Ja se ihmetteli, että miten se laitetaan se voi olla kirkko, jos ei ole mäkkäri. Eihän ne liity mitenkään toisensa. Ne on kaksi eri asiaa. En mä tiedä, että kirkko on nykyään pikaravintola. En tiedä, mitä tän herra M15 päässä oikein aina liikkuu. On se kommentoi aina tommoista. Jotain turhaa. Siinä on lailla taksikoppi. Siinä laitilla taksikuppi. Kohta mennään mun lempiravintolani ohi. Niin. Lemmiravintola. Nimittäin koko kulma. En tiedä, onko matkalaturi. En tiedä miksi. Se piti jäädä näille mutta jo niin. En tiedä, onko se latannut jonkun mä laitoin aamulla se lataukseen. Niin. Onko se ehtinyt 4 tunnin aikana lataamaan? Siinä on kukon kulma. Lempi ravintola. Pizzeria vai mitä ikinä onko? Neljätoista minuuttia tää video. Joku asuu ja koko kulma vieressäkin. Se olisi aika siisti, jos asuisi ihan kiinni. Tai siis ihan vieressä. Mutta ei se mua haittaa, jos en asu ihan vieressä. Kumminkin mä asun aina vieressä. Mut no joo. Joo. Nyt sitten kotia päin ja et joo, nää video sammuu kohta, kun mä olen melkein jo kotona. Joo, ja
6. päivä marraskuuta 2023 on taas laulukeikka. Ja TikTokissa pitäisi taas ensi viikosta treenata sitä keikkasettiä. Että joo, aina täytyy vähän treenata ennen keikkaa. Että joo. Näin on. Oi, en mä millään saa halun sammuttaa tätä videoa. Mut pakko kai se sammuttaa, kun en halua näyttää sijaitia, missä mä asun. Ette tuu niitä häiriötekijöitä. Niinku Pinkku Pinskulle ja Ronin Päkille on tullut ilmeisesti häiriötekijöitä, kun ne on näyttäne sijaitia. Oma vika, kun näyttänyt. Ei ikinä saisi näyttää sijaitia, jos siis haluaa asua rauhassa. Et, juu. Mut joo, mä lopettelen tämän video tähän. Se on moro. Tiilaa kanavaa. Tila. Tuliko selväksi?